Tadam! Rahapodin jakso 312. Hetkinen, onks sähköt nyt mennyt? Täällä on vähän pimeätä kuule. Sähköt, nyt on pörssisähkö niin korkealla, että kuule sähköt on mennyt. Joudutaan vetää täällä yön pimeydessä ja tää on muutenkin vuoden pimein päivä. Sopii hyvin tähän. No niinhän se tekee. Hei Tuomas, sä voit lopettaa sen dynaman pyörittämisen. Keksitään nyt tähän joku parempi systeemi, että me saadaan nämä hommat nauhalle. Niin, kuntopyörän polkeminen loppuu nyt. Joo, kyllä me täytyy saada valot päälle. Joo, tehdään näin. No niin, nyt saatiin valoa kansalle. Hienoa, ei olla köyhiä eikä kipeitä. Ei, ja me ollaan kyllä niin hilpeät porukkaa. Mieti vähän. Ei ole varmaan kukaan keksinyt, tai ainakaan kehdannut, vai laittaa niinku nauhalle. Mutta vuoden sketsi. Joo. Vähintään. Mutta vaikka tässä oli tämmöinen erikoisintro, me tarvitaan kuitenkin joku intro. No niin. Martti, ootko kuullut semmoisesta sanonnasta, että hyvä tunnettu olisi, kun laittaisi rahaa pankkiin? Mä en ole ihan varma. Jotain, joka muistuttaa ainakin on kuullut. Mun mielestä ei pidä paikkansa. Kuuntele. No. Tuossa heti koronan jälkeen Sanna Marin matkusti Brysseliin. Puhuttiin elvytyspaketista siellä. Hän nukahti siellä. Mm-hmm. Hyvä tunnet oli, mutta hintalappu Suomelle yli 4 miljardia. Niin, se meinaa tämä, että kun me maksetaan 6 ja me saadaan 2 takaisin, niin se ei mennyt välttämättä se neuvottelu ihan niin kuin niin, ainakaan se raha ei tullut Suomen pankkiin. No ei. Ja heti perään siinä, tässä tämän vuoden alussa, Uniper-keissi, siinä taas nukahti omistajaohjausministeri Tuppurainen ja hintalappu Suomelle 6 miljardia. Niin, jos sekään riittää, mutta joo. Ja tänä vuonna sitten oli taas ennallistamisjuttu. Siinäkin nukahdettiin, ei vastattu EUlle silloin kun piti. Ja hintalappu kukaan ei tiedä. Sanotaan, että se on priceless. Joo, ja siinä jossain välissä niin me unohdettiin anoa niitä tukiaisia siihen niin kuin, rautatieinvestointeihin. Että ne, niin kuin, siinäkin on nukahdettu. Joo. Siinäkin nukahdettiin. Tiedätkö, tämä vihreä liikkumismuoto. Luulisin, että se olisi kiinnostanut vihervasemmistoa. Ja nyt hei viimeisimpänä tämä sähkön hinta. Joo, no nyt alkaa fiilikset mennä. Ja niin, tässäkin on elinkeinoministeri Lintilä ihan totaalisesti nukahtanut, vaikka kaikki merkit oli jo käytännössä vuosi sitten pöydällä. Ja tämänkin hintalappu on miljardiluokkaa. Ja tässä on ongelmana nyt se, että ne hyvät tunet, mihin on nyt satsattu tässä ministeritoimista, niin se ei ole toiminut, koska se ei todellakaan ollut rahan pankkiin laittamista, vaan oikeastaan sieltä pankista, Suomen pankista ottamista käytännössä. Mutta siitä saa varmaan kaikki nyt tietää, että mikä on tämän päivän aihe. Hypätään sitten tähän sähkön hintaan, mutta sitä ennen yksi pieni korjaus. Yleensä me katsotaan vain eteenpäin. Joo, ja nyt tehdään poikkeus. Viime jaksossa puhuttiin opiskelija- ja osakesäästötiliä. Ja sanottiin, että okei, saat osinkoja sinne osakesäästötilille, että ne ei nyt vaikuta yhtään mihinkään. Että otat vaan niitä osinkoja osakesäästötilille. Mutta kyllä, Kelalle kaikki merkitsee. Kela haluaa piinata meidän rehtejä opiskelijoita. Osakesäästötilille pitäisi kasata kaikkea kuraa, mistä ei saisi osinkoja, koska se vaikuttaa näihin yleisön asumistukea ja YMS muihin. Eli tämmöinen korjaus, että sormi ylös virhemerkiksi annettiin väärää tietoa, eli rehtiopiskelija, jos haluat johonkin osakesäästötiliin säästää, osta sinne jotain kuraa, mikä ei maksa sulle mitään osinkoja, niin ei tule ongelmia Kelan kanssa. Tai laita rahat kasvuosuudelliseen sijoitusrahastoon. Sama juttu. Mutta tosiaan näin, verottaja ei välitä, mutta Kela välittää. Mun mielestä periaatteessa Kelan pääjohtaja voisi tehdä tässä joulun kunniaksi, joulun hengessä tämmöisen päätöksen, että opiskelijat vapautettaisiin tästä, että osingot, ei me niitä tarkastella. Ota niin paljon osinkoja sinne osakesäästötilille, aloita tämä osakesäästötilin säästäminen milloin haluat. Jokuhan saattanut aloittaa vaikka sylilapsena jo vanhemmat säästää sinne ja sitten tässä opiskeluvaiheessa pitäisi tehdä jotain ihme muuveja sen takia, että on niin kuin fiksusti lähtenyt homma liikkeelle. Niin, ja kun se pointti on kuitenkin se, että niin kauan kun ne rahat ei tule sieltä osakesäästötililtä ulos, niin se faktisesti ei vaikuta sun ei vaikuta käytössä oleviin rahamääriin. Ei, ja tässä on nyt semmoinen homma, että jos vielä tästä puhutaan, niin tämä ei perustu mun mielestä mihinkään lakiin. Tämä on Kelan oma tulkinta. Tehkää nyt uusi tulkinta, for God's sake. Joo, et siis niin kuin aina ei tarvitse niitä pykäliä lukea niin kuin nuivimman mukaan. Et me voitaisiin vähän niin kuin jeesata toisiamme tässä Suomen maassa, eikä välttämättä laittaa niitä keppiä toistemme rattaisiin.
Mutta mennään päivän aiheeseen. Sähkön hinnat taivaissa, omakotitalojen kuukausitteiset sähkölaskut yli 1 000 €, sähkökatkoja tiedossa, poliitikot tietenkin paniikissa ja mitä tekee hallitus. Tässä on niin oikeastaan tämä tällainen ingressi, kun ne viisaat ja osaavat sanoa tähän. Miten me ollaan päädytty tähän tilanteeseen? Suomi, tämmöisenä. Ja tämä on vähän tylsää. Mä sanon ihan suoraan, että niinku, ja tämä voi itse asiassa kuka tahansa verifioida kuuntelemalla muutama 100 jakso takaperin, niin oikeasti mä olin innoissani tästä hallituksesta. Musta oli siistiä, kun saatiin naiset vetovuoroon. Ajattelin, että tässä nyt oikeasti tuuletetaan ja pölytetään niin kuin näitä vanhoja tapoja, politiikan vanhoja tapoja, tehdään jotain modernia, freessiä, niin kuin, uudella tavalla, fiksusti. Boomerit syöksykää sementtiin. Just näin, ja oltaisiin viety niin kuin Suomi kertaheitolla tähän 2000-luvulle, mutta jotenkin tässä, niin kuin ehkä omalla kohdalla, niin vähän on niin kuin aikamoista pettymystä on tullut sitten tässä matkan varrella, mutta mekin ollaan Rahapodissa vähän niin kuin oltu ehkä vähän kriittisiä tähän hallitukseen näistä kokemusperusteisista, kognitiivisista syistä johtuen. Joten tämä on vähän niin kuin ikävää, että tällaisen aiheeseen joutuu nyt taas tarttumaan, mitä me tullaan käsittelemään tässä jaksossa. Tämä ei ole yhtään, niin kuin tuo mulle yhtään iloa, tämä ei tee mua yhtään onnelliseksi. Mulla ei ole mitään fetishiä tämän asian osalta, mutta kun jälki on tätä, niin sitä on pakko myöskin ruotia. Voidaan niistä muista fetisseistä puhua jossain toisessa jaksossa, mutta Kyllä. Otetaan tämä nyt tässä, että kaikkihan nyt tietää, että kun talvi on tulossa, ja viimeistään nytten, jos on joutunut uusimaan tämmöisen vaikka 2-vuotisen määräaikaisen uudella hinnalla, joka on joku 30-40 senttiä kilowattitunnilta sähkön hinta, tai sitten joutuu seurata päivätasolla tai tuntitasolla pörssisähkön hintaa ja miettiä, että uskaltaako sen pyykinpesukone laittaa nyt päälle ja on niin kuin sauna jo purkanut pois kokonaan, koska sitä ei voi käyttää enää ollenkaan, mitä kaikkea tähän nyt pitäisi ottaa huomioon sitten? Että No siis sehän se on. Ja mekin ollaan, jos me Rahapodissa ollaan jauhettu sähkön hinnan huolesta ainakin vuosi sitten. Jos me 2 yltiölaiskaa keski-ikäistä boomeria, no ei me nyt ihan siihen kategoriaan vielä edes päästä, mutta niin kuin kovasti boomeriksi niin kuin tulossa, niin jos mekin ymmärrettiin, että tämä sähköhinta tulee lähteä niin kuin lapasesta, niin miten ihmeessä ei niin kuin valtion hallinnossa mitkään kellot soineet, miten ihmeessä ei niin kuin alettu miettimään nyt sitten varsinkaan sitten, kun Putin niin kuin aloitti tämän sodankin vielä, kun se oli niin kuin, jos ei tyhmempi ollut tainnut ennen sitä, niin viimeistä siinä kohtaa olisi pitänyt alkaa niin kuin kellot soida, että ahaa, että nythän tässä voi käydä huonosti. Niin jotenkin olisi niin kuin tällaisen niin kuin kansallisen huoltovarmuusajattelun pohjalta niin kuin kuvitellut, että joku olisi tehnyt jotain ja niin kuin poliitikot olisi sitten alkanut ottaa kantaa, että miten me halutaan, että me hoidetaan tämä, että jos tulee talvi tänäkin vuonna, tiedätkö, niin lämpötila laskee niin kuin alle 10 asteen ja tiedätkö, niin kuin lämmityskustannukset alkaa varsinkin niin kuin sähkölämmitteisissä omakotitaloissa nousemaan, niin miten me niin kuin hanskataan tämä tilanne? Niin tämä huoltovarmuus oli hyvä pointti, että kuka tässä maassa on vastuussa siitä, että tämä homma toimii ja kuka niinku soittaa kelloa, jos ei se toimi, kuka kutsuu koolle porukan, kuka tekee näitä päätöksiä. Jo reilu vuosi sitten, kun kaasuhinta raketoi tuolla, niin se aiheutti sen ensimmäisen sähkön hintakriisin ja se oikeastaan tämä Putinin sota oli vasta se phase 2 sen päälle. Että siellä periaatteessa oli kriisi olemassa, Kyllä. joka eskaloitu vielä enemmän ja mitään sen kummosempaa ei ole tässä tapahtunut. Mutta huoltovarmuuskeskus, että ne säilöö vaan niitä jotain sikarutoaikaisia maskeja siellä, mutta ei ole yhtään kiinnostunut siitä, että riittääkö tässä maassa semmoinen perushyödyke kuin sähkö. Joo, ja tässä täytyy niin kuin muistaa se, että nyt tälläkin hetkellä niin Venäjä pommittaa ukrainalaista infraa sen takia, että poistetaan niin kuin veden ja sähkön jakelu, lämmön jakelu Ukrainasta. Niin kuin muutaman 10 miljoonan kansan väestö kuitenkin on kyseessä. Kuvitellaan ihan hetki. Vedet loppuu tulemasta, lämpö loppuu tulemasta ja sähkö loppuu tulemasta. Mietit sä nyt?
Joo, aika ikävältä tuntuu. Pimeä kämppä, se kylmenee, sä et voi käydä vessassa, sä et voi pestä hampaita, sä et voi itse asiassa lämmittää ruokaa. Ja niin kauan kun sulla on plussaasteita kuitenkin vielä kämpässä, niin periaatteessa ruoka menee huonoksi, koska jääkaappi ei jäähdytä. Sä et voi käydä suihkussa. Ja jos tämä on koko niin kuin kaupungissa tämä on tämä tilanne, niin siis tarkoittaa sitä, että sä et voi käydä suihkussa. Siis niin kuin missään. Muuten jos sä menet lumihankeen peseytymään. Siis tämä on, niin kuin, tää on isohko ongelma sanoisin. Ja kun sä sit nukut sen yleensä saat ehkä nukuttua vielä -5 asteessa tarpeeksi jengiä vaan niin kuin nippuun ja tarpeeksi peittoja päälle, mutta pikkuhiljaa sitten niin kuin rakenteisiin alkaa imeytyä kosteutta ja se kämppäkin kosteutuu, koska kun ihmiset on siellä, niin syntyy kondenssia ja se koko kämppä menee niin kuin kosteeksi ja periaatteessa niin kuin me tiedetään, että jos sä jätät jonkun omakotitalon lämmittämättä, niin sehän homehtuu pois, siis ihan käytännössä. Niin tämä on niin kuin periaatteessa tilanne, eli se on niin kuin lähtökohtaisesti täytyisi ymmärtää se, että jos tällaiseen tilanteeseen joudutaan, niin se kyseinen tila ei ole asumiskelpoinen lähtökohtaisesti. Niin jonkin ajan kuluttua. Niin, ja sun täytyy käytännössä, sulla pitää olla kaasulämmitin tai hankkia trangia, siis tällainen niin kuin retkilämmitin, että sä pystyt lämmittämään vettä, jota sun täytyy kantaa jostain. Tai sitten laittaa nuotio pystyyn niin kuin pihalle, tai niin kuin, en minä tiedä mitä kaikkea, mitä tällaisia vaihtoehtoja nyt tähän löytyy, mutta siis sä oot niin kuin back to Stone Age, siis se on takaisin kivikaudella, kun niin kuin tällaiset asiat, joita me pidetään itsestäänselvyytenä, ei tule. No onhan se Ukrainassa, niin siellä on ikkunat hajalla niistä taloista ja ne kokkaa jotain ruokaa olohuoneessa avotulella siellä kerrostalossa. Semmoisia kuvia tuossa telkkarit täynnä. Joo, niin se, että me niin kuin sillai kevytmielisesti täällä niin kuin todetaan, että niin joo, että sähkökatkoja voi tulla, niin okei, jos ne on 2 tunnin mittaisia, niin eihän se nyt vielä niin kuin merkkaa oikeastaan mitään, vaikka se on todella epäkäytännöllistä, kun fikkarin kanssa pitää liikkua himassa. Mutta siis niin kuin siitä ei ole, niin kuin, se ei ole pitkä matka siitä, että tulee sitten vuorokauden mittainen sähkökatko, jolloin se on niin kuin iso ongelma. Tämä oli niin kuin lähinnä vaan alustukseksi sille, että minkälaista asiaa ollaan niin kuin oltu hoitamatta hallituksen puolesta tämän vuoden aikana. Tähän ongelmaan ei ollut funtsittu yhtään mitään kuin ilmeisesti vasta nyt. Ja miettikää nyt sitä, että jos Suomi joutuisi sotaan Venäjän kanssa, niin silloinkin olisi se varmasti se itätuonti siitä sähköstä loppunut. Eikä sitä niin kuin mietitty, että millä se olisi niin kuin korvattu. Kun nyt me ollaan oikeasti siinä tilanteessa, että meillä ei ole sitä sähkön tuotantoa. Niin. Tämä on jätetty kyllä ihan niin kuin up in the air tämä homma, että tämä ei ollut kenenkään olisiko agendalla. Tämä näyttänyt erilaiselta, jos me oltaisiin jouduttu sotaan, en tiedä, mutta siis niin kun, vaan että me laitetaan tämä niin kun mittakaavaa nyt, kun me vaan niin kun tässä lämpimässä studiossa, jossa on valot täysillä, niin tässä niin kun helposti unohtaa sen, että niin kun, mitä se tarkoittaa, jos sähköä tai lämpöä ei tule. Se on oikeasti sama, se on niin kuin elintaso on samaa kuin asuisi luolassa. Näin. No niin, mennään aiheeseen. Niin nyt sitten niin hallitus esittää uutta sähkötukimallia, jossa marras-joulukuun sähkölaskuja kompensoidaan tulevissa sähkölaskuissa. Tätä ennen on säädetty sähkön alvale ja verotuksen sähkövähennys. Tämä alvalehan on kohtalaisen omituinen ale, koska se lähtökohtaisesti kohdistuu sellaisille ihmisille, joilla on kiinteä alhaisen hinnan sähkösopimus olemassa tai sellaisille, jotka kuluttaa sähköä aivan hemmetisti, niin niille menee nyt sitten tämä tuki. Niin, että jos sun sähköhinta on 10-kertaistunut, niin tämä alen jälkeen se on ehkä 9,5-kertaistunut, että sille ei oikeastaan niin kuin iso kuva mitään merkitystä. Että se on joku paniikkiratkaisu, mutta periaatteessa tämä sähkötukimalli, tämä on jo 3.
tuki tässä matkan varrella, mikä tulee. Ja tällä paikataan nyt sitä hintakaton myöhästymistä, mutta mennään järjestyksessä. Eli tämä sähkötukimalli niin olisi tällainen niin sanottu kertakorvausmalli, jota käytetään niin pitkään, kunnes tämä hintakatto tulee tässä myöhemmin saadaan voimaan. Tässä niin kuin periaatteessa ollaan ajateltu sitä, että hei, että väännetään hintakatto päälle, niin tämä homma on niin kuin avot, mutta siinä osoittautuikin, että sehän ei onnistu ihan kädenkäänteessä sekään asia. Ja se ilmeisesti ymmärrettiin tässä pari viikkoa sitten. Anyways, sähkötukimallin summista ei ole vielä päätetty, mutta työ- ja elinkeinoministeriössä on tehty esimerkkilaskelmia 50-80% tukitasoilla. Tukeen saattaa siis tulla myös omavastuu, osuus ja tukikatto, kuluton miljardin luokkaa. Ja tässä niin kuin, ei siis lähdetä korvaamaan kaikkea, koska tällä pyritään niin kuin ylläpitää edes jonkunnäköinen kannustin sille, ettei sitten niin kuin kuluta sähköä niin paljon, että päädytään niin kuin käytännössä sähkökatkoihin. Anyways, sähköyhtiö on se, joka antaa siis hyvitystä kuluttajalle ja valtio maksaa sitten sähköyhtiölle aikanaan. Ja tässä niin kuin tokiaan on tarkoituksena se, että tämä niin sanottu kertakorvaus, joka voidaan sitten, nyt puhuttiin marras-joulukuusta, niin sitten tammi-helmikuusta ja näin poispäin, niin tätä niin sanottua kertakorvausta voidaan sitten rullata tässä läpi talven. Pointtina on se, että tämä rahoitetaan tällaisella niin sanotulla windfall-veron tuotoilla ja Fingridin pullonkaulotuloilla. Eli siis tarkoitus on verottaa näitä sähköyhtiöitä niin, että ne ei nyt vuole kultaa tässä, kun sähkön hinta on noussut taivaisiin. Tämä on niin kuin nyt tämä asia, mistä niin kuin tällä viikolla ollaan puhuttu paljon. Joo, ja totta kai mekin innostuttiin sitten tekemään vähän omia laskelmia tähän liittyen. Mitä tämä kertakorvaus tarkoittaisi? Että otettiin tähän tämmöinen yksiö tai joku pieni kaksio, asut kerrostalossa, siellä on vaikka kaukolämpö, sitten on niin kuin joku tämmöinen kolmio tai muu isompi perhekämppä, kaukolämpö tai sitten omakotitalo, mikä olisi niin kuin sähkölämpö. Eli yksiössäni vuodessa palaa tosi vähän sähköä, semmoinen ehkä 2000 kilowattituntia. Ja jos tähän malliin... Yhtä paljon kuin kuukaudessa omakotitalossa. Kyllä. Helposti. Ja omakotitalossa menee painottuu näihin talvikuukausiin siis, etenkin. Niin. Ja sit taas sähkölämmitteessä omakotitalossa. Ja sitten kerrostalossa sitten, kun se lämmitys tulee muualta, niin itse asiassa tämä on aika stabiili ympäri vuoden tämä sähkönkulutus siellä. Mutta rehellisesti sanottuna, että jos tehtäisiin semmoinen malli, että siellä olisi 100 omavastuu per kuukausi ja sitten valtio maksaisi 80% kaikesta ylimenevästä sähköstä siitä eteenpäin, niin voisi melkein sanoa, että yksiö tai jossain kolmiossa asuvat kerrostaloasujat, ne saisi penni jeni. Ihan sama, onko se niin kuin sähköhinta 20 senttiä kilowattitunti tai 40 senttiä kilowattitunti. Että jos se on siellä ihan yläpäässä, ylärekisterissä, niin sitten ehkä isossa kolmiossa tai perhekämpässä asuvat voisi jotain kymppejä kuukaudessa saada siitä, vaikka heidän sähkökustannus on saattanut 10-kertaistua siitä alkutilanteesta. Mutta idea on se, että sitä sähköä ei kuitenkaan kulu, jos se viritetään tämä kertakorvaus, se omavastuuraja tosi korkeaksi, kun se leikkaa kuitenkin sitä, ja jos sitä katsotaan kuukausittain. Sitten jos se niputetaan joku pari kuukautta yhteen, niin mä sanon, että sittenkään yksi- ja kaksi-asujat, ne ei saa mitään. Sitten voi kolmiossa ehkä jotain irrota. Mutta suurelta osin tämähän jeesas oikeastaan vaan omakotitaloissa asuvia ja semmoisia, jotka käyttää siellä sitten sähkölämmitystä. Eli omakotitalo kaukolämmöllä, niin se on vähän siinä ja tässä se vertautuu aika pitkälti näihin kerrostaloasujiin. Kyllä sielläkin varmaan enemmän sähköä palaa, mutta joka tapauksessa tämä kertakorvausmalli taas oikeastaan tuki sähkölämmitteisille omakotitaloille tai sähkölämmitteisille isoille rivitaloasujille. Eli aika hyvä tulosille loppupeleissä. No ehkä, että sinänsä siellä varmaan se ongelma on niin kuin isoin. Siis sellainen niin kuin tulipalo iso, että jos missä kuulin 91-vuotias mummo asuu jossain omakotitalossa, jossa sähkönkulutus on yli 2000 kilowattituntia kuukaudessa, niin
eihän sellaisella ole niin kuin varaa niin kuin maksaa sitä lämmityskustannusta millään tavalla. Eikä varmaan varauduttukaan tähän. No ei. Joo, mutta se ei ollut ainoa tukimuoto, mitä tässä olisi tulossa. Ei. Kertakorvauksen lisäksi hallitus on siis päättänyt tällaisen hintakattomallin valmistelusta. Ja hintakattomallissa on niin kuin vaikka niin kuin minkä näköisiä ongelmia, mutta nyt niin kuin tässä on vähän, kun ollaan juostu tähän, niin kuin siis häphätään niin kuin päädytty tähän jotenkin yllätyksenä tähän koko tilanteeseen, niin hallitus on todennäköisesti pakotettu niin kuin ottamaan tätä hintakattomalli käyttöön jossain vaiheessa. Ja tässä niin kuin se pointti on sinänsä ihan ok, että se, niin kuin sähkön tuotantokustannukset on edelleen samat kuin ennen vanhaa, eikö niin? Jotkut vaikka hiili tai joku maakaasulla toimiva sähkötuottajat, niillä on näitä, miten tämä päästöoikeuksien hinta on kehittynyt tässä, siis, mutta suurin piirtein ei se vuodessa oikein muuttunut miksikään. Että että siis lähtökohtaisesti puhutaan jostain 2-3 sentistä kilowattitunnista on niin kuin tämän sähkön tuotannon hinta. No varmaan ne halvimmat voi sitä olla. Joo, mutta se pointti on se, että 1,5 vuotta takaperin niin ei ole muuttunut, niin kuin siis sähkön tuotannon kustannus ei ole muuttunut miksikään. Sähkön tuotannon kustannus on edelleen sama kuin silloin, kun sähkö maksoi 5 senttiä kilowattitunnilta. Mutta tiedätkö, mikä ongelma näillä sähkön tuottajilla usein on? No. Et silloin, kun sanotaan nyt vaikka Helenin tapainen toimija, Helsingin kaupungin omistama sähköyhtiö, ne myy yleensä sen tuotannon pörssiin ja ne myy sen etukäteen. Kyllä. Eli ne on saattanut myydä vaikka 2 vuotta sitten jo tämän vuoden tuotannon, sanotaan suurelta osin 70, 80, 90 pinnasesti sinne pörssiin ja saanut siitä hikiset 30-40 euroa megawattitunnilta. Ja se on se ongelma, että nyt kun on huippuhinta, voisi tehdä huipputulosta, ne ei välttämättä pysty tekemään sitä. Ja sitten taas silloin, kun nämä sähkön tuottajat myy kuluttaja-asiakkaalleen sähköä, esimerkiksi pörssisähköä. No se on ihan selkeä homma, että menkää pörssiin, me otetaan pieni marginaali siitä välistä, mutta he myy myös tämmöisiä kiinteähintaisia sähkösoppareita. Ja sitten me katsoo, että mikä on futurihinta siellä sähköpörssissä, vaikka 2 vuoden periodilla joku keskiarvo siitä. Siitä tehdään sitten tämmöinen 2-vuotinen kuluttajasoppari ja lyödään vähän omaa marginaalia sinne, riskilisää sinne väliin. Ja sitten tuote on valmis. Ja nyt kun se futurihinta on siellä taivaissa, niin totta kai ne 2-vuotisten sopparienkin hinnat on niin kuin taivaissa. Mutta käytännössä se sähköyhtiö on myynyt jo etukäteen sen tuotantonsa ja sitten taas se kuluttaja-asiakkaat, se palvelee sillä pörssisähköhinnalla. Oli se sitten tämmöistä niin kuin päivittäinen pörssisähkö tai pidemmän ajan pörssisähkö, mistä vaan tehdään tämmöinen kiinteähintainen soppari. Ja nyt kun mitään halpaa sähköä tarjolla kuluttajille, niin ei ole oikein mitään tarjottavaa. Ja kuten me tiedetään Fortumista, niin jos sä oot luvannut myydä niin kuin tosi halvalla, kun markkinahinta on tosi kallis, niin sä joudut kaiken lisäksi vielä roudaan niin kuin ihan jäätäviä määriä vakuuksia sille, että sä oikeasti pystyt toimittamaan sen sähkön sen lisäksi. Eli se sitoo niin kuin pääomia aivan tolkuttomasti just tällä hetkellä. Niin pahimmassa tapauksessa sä oot myynyt niin paljon ennakkoon sun kaiken tuotannon, ihan pilkkahintaan, ihan naurettavaan pilkkahintaan, koska se oli vuosikaudet, sähköhinta oli aika alhainen. Ja nyt sä joudut kehittää jostain ihan jäätävät määrät käyttöpääomaa, mitä sä sidot johonkin vakuuksiin, mitä sä pistät sinne sähköpörssiin. Josta ei saa mitään tuottoja. Niin, loppupeleissä joku firmakin on pystynyt, sähkön tuottaja on pystynyt torpedoimaan tämän korkeasuhdanteen ja hänelle ei niillä välttämättä ole mitään mega isoja tuottoja tässä. Ei, mutta kyllä se windfall-veron päälle lasketaan, että kuitenkin että se pitäisi tuottaa sen 2 miljardia euroa tässä lähiaikoina. Toivottavasti se on näin, koska sitten muuten ei taas tiedetä, että millä toi kuvio rahoitetaan. Mutta jos nyt tuotantokustannukset on edelleen samat kuin 1,5 vuotta sitten, niin sitten on niin kuin periaatteessa niin kuin loogista tai tältä, okei, että hei, laitetaan hintakatto. Mutta se isoin ehkä ongelma tässä on se, että jos laitetaan hintakatto, niin sitten ei ole niin kuin mitään, kukaan ei niin kuin enää välitä siitä sähkön hinnasta, ja näin ollen kaikki käyttää sähköä maksimaalisemman paljon, ja sitten kun sitä sähköä ei kuitenkaan riitä kaikille, niin se johtaa siihen, että saadaan sitten kasvavia määriä sähkökatkoksia. Poika saunoo aamustiltaan. Paitsi, että ei sitten sauno, koska joudutaan laittamaan niin kuin
niin kuin hallitusti sähköt pois niin kuin verkosta sieltä täältä pyörittää sitten ympäri Suomen maata tällaisia 2 tunnin sähkökatkoksia. Et sitten jos se koko verkko menee niin kuin nurin, niin sitten kuulemma se onkin vähän isompi projekti saada se uudelleen se sähkö päälle, koska jos sä vedät sähköt vaan tuosta noin päälle, niin kaikilta pamahtaa telkkarit himassa. Niin totta kai semmoisia ennakoimattomia sähkökatkoja yritetään välttää. Totta kai. Tämä on kuitenkin sivistysyhteiskunta, ei tätä ole tehty semmoiseksi sähkökatkoyhteiskunnaksi, että meistä muisteta, mikä se sähkökatko oikeasti on. Mutta jos me nyt tosiaan laitetaan niin kuin hintakatto, niin se tarkoittaa sitä, että kaikki käyttää sähköä ihan niin paljon kuin, huvittaa, siis karkeasti, mutta siis kuitenkin ei ole mitään insentiiviä, porkkanaa niin kuin säästellä sitä sähköä, ja näin ollen, kun sähkötuotanto on vajaavanlaisesti, vähän hintsusti, varsinkaan kun ei tuule, kun vispilent ei pyöri, niin sitten syntyy sähkökatkoja. Eli tässä mennään niin kuin ojasta allekkoon. Niin, tai ties semmoinenkin, että ne tuottajat saattaa myydä se johonkin muuhun maahan se sähkö, jos tämä oikein torpedoidaan tämä malli kasa, että kannusteet siitä, että sä oikeasti myysit sitä Suomeen, niin ne katoo sen Siljantien. En tiedä, mitä sieltä on tulossa. Tästä ei ole tihkunut ihan hirveästi lisätietoa tästä hintakattomallista, että miten se oikeasti tehdään. No ei tietenkään, koska kaikkia näitä järjestelyitä niin kuin ratkotaan just tällä hetkellä, että kun me tätäkin nauhoitetaan. Että näin. No, mutta anyways, hintakatto on kuitenkin hidas panna toimeen. Tämä on näköjään yllättänyt toissa viikolla. Että tämä ei onnistukaan ihan heti, kun ilmeisestikään ei ole varauduttu yhtään mihinkään, koska sähkömyyjät joutuu totta kai ruuvaamaan ja muuttamaan järjestelmiään ja näin ollen ministeriön mukaan niin hintakatto on käytössä aikaisintaan loppukeväästä. Minä vuonna? No sitä ei puhuttu, mutta kuitenkin siinä vaiheessa, kun talvipakkaset on siltä erää ohi. Niin, 2030, ja meillä on hintakatto täällä. Joo. Ja tämä hintakattojuttu niin on ajateltu toteuttaa vähän niin kuin ilmeisesti niin kuin Norjan mallin mukaan, missä laitetaan se katto esimerkiksi 20 senttiin kilowattitunnilta, ja sen ylittävältä osalta korvataan joku prosentti. Norjassa 90%, mikä se sitten että tulee olemaan, niin se jää nähtäväksi. Se on muuten totta, että jos tehdään semmoinen hintakattomalli, missä valtion piikki on ihan täysin auki, että valtio ei yritä tehdä yhtään mitään vaikeutusta näille sähkön myyjille tai sähkön tuottajille, niin sitten se voi toimia, mutta sitten se maksaakin ihan niin paljon kuin se voi maksaa. Jos on avoin shekki, annetaan sitten, että nyt kansalaisille 20 sentin sähköä, että ei muuta kuin bileet käyntiin. Ja ongelma on se, että se 20 senttiä se on aivan liikaa. Mun mielestä se olisi joku 5, 6, 7 senttiä olisi sähkölle, tälle perushyödykkeelle oikea hinta Suomessa. Ja sitä kohti pitäisi niinku työskennellä, eikä mitään 20 senttiä. Totta kai. Mutta kun tämä tuli nyt vähän yllättäen, niin ei voida ruuvata ihan noin alas. Hintakattomallissa sitten olisi taas myöskin omavastuu osuus ja sillä, että niin kuin tosiaan korvataan vaan joku osuus siitä hinnankorotuksesta, niin sillä halutaan niin kuin kuitenkin pyrkiä siihen, että olisi joku insentiivi vähän säästellä sitä sähkön käyttöä, Joo, no säilyykö sellainen insentiivi, en tiedä. Näin. Sitten tämä 3. tukitoimena hallitus on päättänyt maksuaikalainsäädännön muutoksista ja sähkölaskulle annettaisiin pitkät maksuajat ja osamaksusuunnitelmat useille vuosille. Ja valtio takaisi kuluttajille ja yritysten sähkölaskuja. Pikavippi valtion tyyliin. Joo. Siis kaikesta tästä muusta mun mielestä kuitenkin paistaa läpi tämä. Tässä nyt on niinku otettu tällainen brainstorming-sessio 1,5 viikkoa sitten, istuttu ison pöydän ympärillä ja sanottu, että miten me nyt tähän päädyttiin. No hei, nyt tämä on sylissä tämä homma, niin nyt täytyy keksiä erinäisiä vaihtoehtoja. Kaikki saa oksentaa niin kuin ideansa pöytään. Ihan hyvä, tehdään mitä voidaan, mutta onhan tässä nyt niin kuin, jotenkin vähän tällaisen niin kuin, puutarhatullipalojen sammuttelun maku tässä koko touhussa. Monen kampaviinerin jälkeen nämä ideat tuli sitten pöydälle ja ne on nyt jatkokäsittelyssä. Joo.
Ja tosiaan tässä on käynyt nyt niin, että hallitus antoi mahtikäskyn noin viikko sitten, että nyt pitäisi keksiä joku ratkaisu. Eli siis periaatteessa mitään ei ole tehty ennen tätä. Marin, siis pääministeri, väitti, oliko se nyt A-studiossa, että valmistelua on voitu tehdä koko syksy, mutta siihen sitten työ- ja elinkeinoministeriön energiaosaston ylijohtaja totesi, että onhan meillä osastolla vankka asiantuntemus, mutta kyllä nämä nyt rykäistiin noin viikossa. Eli sieltä se totuus nyt taas tuli. Ja sitten voi kysyä sitä, että no olisiko TEMin pitänyt ymmärtää itse lähteä niin kuin valmistelemaan ja näin, niin tässä on kyllä hyvä muistaa, että totta kai kyllä siellä varmaan jotain on niin kuin mietitty, mutta virkamiesten olisi kuitenkin siis hyvä tietää, että mitä poliitikot haluavat, että niin kuin, tuetaanko kaikkia vai niitä, joilla on sähkölasku on erityisen suuri, vai ainoastaan keskituloisia ja pienituloisia, tai pelkästään pienituloisia, ja sitten se, että kuka määrittää se, kuka on pienituloinen. Eli kyllä tässä eihän niin kuin virkamieskoneisto ihan oikeasti, eihän se voi tehdä niin, että se yrittää siellä omassa bunkerissa miettiä sitä, että mitäköhän nämä poliitikot haluaa ensi viikolla. Ja nyt yritetään varautua kaikkiin tällaisiin päähänpistoksiin, mitä voi tulla, ja me tehdään niin kuin tällaiset niin kuin McKinsey-tasoiset niin kuin 120 sivun business planit jokaiselle niin kuin tällaiselle skenaariolle, että mitä ne keksii. 1000 skenaariota, että mikä on se ministerin aivopieru tällä viikolla, että mitä meidän täytyy tässä oikeasti selvittää? Niin, kyllähän se on niin, että kyllähän poliittinen systeemi tässä maassa, demokratiaksi kutsuttu, niin kyllähän se niin kuin poliittinen ohjaus pitää ohjata sitä, että mihin suuntaan virkamiehet juoksee. Jos ei sellaista ohjeistusta anneta, niin ei voi, niin kuin, tätä mokaa ei nyt millään ilvelläkään voi kaataa niin kuin minkään ministerin piikkiin. Siis tämä on ehkä tämä takeaway tässä, jos pidetään tämä puheenvuoro vähän lyhyempänä. Ja nyt ei ole kyse siitä, etteikö niin kuin Suomessa ja täällä meillä olisi niin kuin paljon tällaista tutkittua tietoa. Esimerkiksi VAT ties kertoa, että asuntokunnat, joiden bruttotulot ylittävät 100 000 euron, käyttävät keskimäärin 5 kertaa enemmän sähköä kuin vähiten alle 10 000 euroa ansaitsevat asuntokunnat. No, tämähän on aika loogista. Ja tästä niin kuin jää käteen sellainen ajatus, että hei, mitäs jos me kohdistettaisiin näitä tukiaisia niin, että se menisi totta kai, nämä korkean sähkön hinnan tuet kohdistuisi heille, jotka sitä eniten tarvitsevat, niin että nämä, joilla on enemmän fyrkkaa, jotka kuluttaa vähän niin kuin huvin vuoksi, se on ihan hyvä vaan, jos ne niin kuin vähän himmaa sitä pleikkarin pelaamista ja sähkökiukaan lämmittämistä ja paistin paistamista, niin kuin Sanna Kuronen oli avautunut tässä viikonloppuna. Että ulkopuoleltaan saa sitten maksaa itse sen sähkö vai? Niin, sitä ehkä kulutettaisiin vähän vähemmän ja silloinkin puolustettaisiin sitä, että ei tarvitsisi mennä niin kuin sähkökatkoksiin, jotka on niin kuin kaikin puolin huono juttu. Mutta nyt kun tässä 5 päivän nopealla rykäisyllä tätä valmistellaan, niin näitä tulopuolta ei saa mitenkään mätsättyä näiden kotitalouksien sähkönkäytön kanssa, että ei ole semmoista tietokantaa, kun kukaan ei tälle vuodesta yhtään mitään tehnyt, tulorekisteristä nyt ei saa mitään jeesiä tähän, että sähkön käyttö on sitten enemmän tai vähemmän, se on siellä sähköyhtiöiden omissa asiakasrekistereissä, että mitä heidän asiakkaat käyttää ja nyt levitellään käsiä. Ja nyt oikeasti loppupeleissä toivotaan, että tämä kertakorvausjuttukin on vähän semmoinen, että voisitteko te sähköyhtiöt muuttaa teidän näitä laskutusrutiineita? Voisitteko niin kuin valtion pyynnöstä laittaa sinne jonkun tämmöisen kertakorvauslaskennan? Voihan se olla, että sähköyhtiöt sanoo, että sori, meillä on vaikka puolen vuoden niin kuin liidi siitä meidän järjestelmätoimittajasta, me saadaan tehtyä tähän laskutusmuutokseen, että ei pysty. Että niin kuin, antakaa helikopterirahaa tämmöisille asiakkaille, että ei ole meidän ongelma. Ei tiedä, miten tämä homma nyt niin kuin oikeasti ratkeaa sitten. Tässä on pöydällä paljon muka ratkaistuja asioita, vaikka kaikki on aivan levällään. Kyllä. Niin kuin joku sanoi, että olisi ollut maailmanlaajuisesti ainutlaatuinen mahdollisuus kohdentaa tukia ja tehdä tietoon perustuvaa päätöksentekoa, mutta nyt näyttää siltä, että näin ei ole tehty. Ei ole selvitetty, ketkä sähkön hinnan noususta kärsivät niin, että joutuvat luopumaan perusmenoistaan.
tämä taisi olla Etlan ennustepäällikkö Päivi Pontin quote itse asiassa, olikohan se talouselämän jutussa. Siis meitä huomattavasti viisaammat on myöskin vähän hieman, mun mielestä eikö tuossa quoteissa ollut vähän niin kuin sellainen kitkerä sivumaku? No eikö se tämä yksi ohjenuora tällä hallituksella ollut se tämmöiseen dataan perustuva päätöksenteko, vain niitä oikeita päätöksiä, ei hätiköidä mitään, mutta nyt esimerkiksi tässä asiassa, kun ollaan nukuttu, silloin kun piti olla hereillä, ollaan nukuttu, niin nyt oikeasti kun herätään sieltä ruususen unilta ja aikaan se 5 päivää tässä nyt jotenkin reagoidaan, niin tämä on se niin kuin lopputulos. Joo, ja niin kuin monet meidän kuulijoista varmaan niin kuin mieltää sen ehkä niin, että meillä on joku poliittinen agenda ja rahapodissa ja näin, mutta ihan samalla tavalla kuin meillä ei ole, me ei edusteta Nordnetia, niin meillä ei ole niin kuin, ainakaan tämän sisällön osalta tarkoitus pitää mitään tietynlaista poliittista agendaa, vaan tässä niin kuin tämä kritiikki kohdistuu ihan konkreettisesti tällaiseen tekemättömyyteen. Siis jos meitäkin fiksummat ihmiset on sitä mieltä, että mitä hemmettiä, että eikö niin kuin oikeasti voida tehdä mitään, niin kyllä se alkaa niin kuin ihan niin kuin objektiivisesti täysin poliittisesti neutraaliakin ihmistä, ottamatta kantaa, että olenko itse täysin poliittisesti neutraali, mutta siis ajatusmaailmaltani. Mutta siis ihan kuka tahansa, joka objektiivisesti miettii tätä, että me tullaan niin kuin tähän pisteeseen ja tämän niin kuin viime viikolla päätettiin alkaa tekemään asioille jotain, vaikka tämä oli tiedossa yli puolitoista vuotta sitten, eikö tässä mukaan nyt oikeasti saa olla vähän käärmeessään tästä hallituksesta? Pakko sanoa, jos mä olisin itse ministeri ja sitten silloin vuosi sitten syksyllä alkoi se sähkökriisi, niin mä tietäisin varmaan, että jos ei tilanne hirveästi muutu, niin vuoden päästä se sähkökriisi on samanlainen. Sitten tuli se sota vielä siihen päälle. Kriisi eskaloitui, että jos mä olisin sähköasioista vastaava ministeri, että katsotaan, onko sitä energiatuotantoa, onko sitä, mikä on se sähköhinta, kun se on niin kuin perushyödyke, että jos ei sitä tuotantoa löydy, hintaa saada painettua, niin porukka on kusessa. Ei tämä tarvitse niin kuin ihan hirveän pitkää tämmöistä niin kuin ajatusketjua. Ja sitten jos yleinen konsensus on ollut se, että Olkiluoto 3, se vihdoinkin lähtee käyntiin. Se on ollut 20 vuotta nyt rakenteilla. Ei tämmöisen asiaan voi luottaa. Venäjän tuonti sähkön osalta, se katkesi kun saman tien silloin, kun se sota alkoi, niin silloin olisi pitänyt lähteä metsästää niitä megawatteja. Mistä me saadaan niitä megawatteja? Oli se oli tehoreservissä, oli tiettyjä juttuja, varmaan ne turpeet, tiettyjä juttuja, mahdollisesti joku laitos olisi menossa kiinni, estetty, että sitä ei sammuteta. Siis että nyt vaan kaivetaan ne kaikki tuotantomuodot. Nyt ei ole mitään merkitystä millään päästöoikeuksilla eikä millään. Nyt oikeasti tarvitaan sitä tuotantoa. Tämä on kriisitilanne. Tämä on sota-aikaan verrattava kriisitilanne tämän sähkötuotannon osalta Suomessa. No, sehän on huoltovarmuutta. Huoltovarmuutta. Ja tämä ei ollut kenenkään agendalla hoitaa tätä kunnolla. Ja sitten se Olkiluoto 3. Nyt siellä on turbiiniroottoreissa jotain säröjä. Mitä sitten? Nyt Kaikkonen lähettäisi sinne oikeasti armeijan paikalle ja katsoisi, että ne turbiinit on punaisena tämän talven pyörimässä. Siellä voisi seisottaa koko seuraavan kesän sitä laitosta ja korjata niitä turbiineja sen jälkeen. Ei sitä nyt korjata tässä keskellä pahinta kriisiä. Et sopii nyt sen laitostoimittajan kanssa, että tehdään vähän erityyppinen koekäyttö tähän, mutta me tarvitaan nyt nämä megawatit tässä talvella. Ja tiedätkö, että meillä on nyt joku Eversti valvoo sitä täällä valvomossa, että se on mittarit punaisena ajetaan sitä turbiinit suhisten. Mutta ei me tänne nyt Tsernobylia tarvita kuitenkaan. Joo, mutta tämä on se juttu, se vakavuusaste. Että kaikki pitää saada nyt oikeasti tulille. Ja nyt on oikeasti syöty vaan näitä viinereitä koko pitkä vuosi ja herätty täältä unesta. Ihan tässä loppumetreillä, että heissuli vei, nyt tulee hirveä paine, nyt on vaalit tulossa, sähkötonnia tulille, mitä me tehdään, heittäkää jotain ideoita. Ja sitten lopputulos on tämä, että tässä on nyt jo 5 ideaa, millä suomalaisia tuetaan. Ja tämä on vähän semmoista kakofonista, tuolta näin. Kuka tässä edes osaa tehdä mitään järkeviä päätöksiä? Ja siltikin se sähköhinta on ihan tapissa tällä hetkellä. Ja sähkökatkoja todennäköisesti tänä talven tuleva kuinka paljon? Just veit sanat suusta. Että jotenkin jos olisi ollut se ministeri, niin olisi hei, työryhmä pystyy, miettikää tätä, sähkö ei tule Venäjältä, Olkiluoto ei käynnisty, mistä me saadaan tarvittavaa energiaa.
ja niin kuin miettikää boksin ulkopuolelta, antaa palaa niin kuin tallapohjaan ja näillä mennään. Ja jos mä kerron, että ketkä on nämä sähkömarkkinoiden toimijat Suomessa, no siellä on totta kai aina joka puolella on tämä virasto, eli tässä tapauksessa on energiavirasto tai energiamarkkinavirastot, kumpana se nyt tunnetaankin, mutta virasto, joka niinku pyörittää esimerkiksi sähkön hintaportaali ja tekee niitä päätöksiä, valvoo ja ohjaa näitä eri toimijoita siellä markkinoilla. Sitten on tämä energiateollisuus, eli energiantuottajien etujärjestö, eli kaikki nämä, jotka on jonkunnäköinen vispilä tai tuotantolaitos, niin tämmöinen etujärjestö, joka edustaa heitä ja tuo heidän näkemystään sitten, että mitä tässä pitäisi tehdä. No sitten Fingrid, tämmöinen kantaverkkoyhtiö, eli joka hallinnoi niitä pitkän matkan kantaverkkoja, millä siirretään sähköä eri puolille Suomessa ja valvoo myös sitä, että sähköä riittää joka paikassa tiettyyn ajan hetkeen. Onko tämä se selkäranka, josta sitten niinku esimerkiksi Caruna tuo se sitten kotiovelle asti vasta? Carunat on niitä paikallisia, tämä on se iso selkäranka ja tämä muistaakseni vastaa myös näistä ulkomaan yhteyksistä. Eli Suomessahan on yhteyksiä Norjaan, Ruotsiin ja Baltiaan sitten. Sitten on Nord Pool, mikä on tämä sähköpörssi, eli täältä voi ostaa sitä pörssisähköä, totta kai sen paikallisen sähkömyyjän kautta, mutta joka tapauksessa niin se perustuu siihen, missä tuottajat ja käyttäjät voi sitten käydä kauppaa näillä tietyn ajanhetken, oli tunti, päivä, viikko, kuukausi tai vuosi sähkötuotteilla. Ja sitten on ihan niin kuin yksittäiset energiayhtiöt ja sähkömyyjät, koska osahan näistä sähkömyyjistä on vain sähkömyyjiä, että ne ei tuota mitään, että ne on vaan tämmöisiä välittäjiä siinä välissä. Niin heillä saattaa olla erinäköistä intressiä ja osa näistä sähkömyyjistä voi olla teollisiakin toimijoita, jotka voi lyödä vaikka omat myllynsä kiinni ja myydä sen heidän tuottamansa sähkön sit suoraan tässä muille käyttäjille Suomessa. Ja sitten kuluttajat, kaikki me yksityiset ja yritykset, joita ei niin kuin me edes puhuttu tässä koko hommassa, mitkä on ihan kuusessa tämän sähköhinnan takia täällä Suomessa, niin pyörittelee vaan päätä, että hei, nyt kuluttajille on räätälöity tässä, sanotaan niin kuin 5 erilaista tukea, missä me ollaan. Missä vaiheessa joku kiinnostuu, että hei, yrittäjät, että sä pyörität Miltsin liikevaihdolla toimivaa yritystä, sun sähköhinta sun näistä juoksivista kulusta on nousemassa vaikka 20%, sillä tavalla ihan niin kuin mahdottoman korkealle, kun tämä on perushyödyke, mikä saisi maksaa se 5, 6, 7 senttiä kilowattitunnilta, eikä mitään tämmöistä 60 senttiä. Sitten sun pitää oikeasti miettiä, että niin kuin lyöt sä tuotannon kiinni ja lähetät ihmiset kotiin, vai mitä sä teet tässä hommassa. Mutta jonkun olisi pitänyt tähän keskittyä. No kyllähän se vähän niin on. Nyt sitten niin kuin kaadetaan sikakallista ratkaisua niin kuin kaikkien niskaan, koska ei olla ennakoitu. Mutta hei, meillä on rahaa. Välikö edes sillä, ketä me tuemme. Kaikille vaan kaikkea kivaa ja voitetaan vaalit. Siis mä en usko, että näin tulee käymään, mutta siis tämä on siis niin kuin varsinkaan sen takia, kun tämä on siis samaan aikaan, kun kuitenkin Suomessa käydään tämä keskustelu tästä julkisen talouden tai talouden ylipäätänsä sopeuttamistarpeista, että ensinnäkin niin kuin julkisen talouden kustannuksia vähän niin kuin pitäisi jollain tavalla saada himmattua alas tämän katastrofihallituksen jäljiltä ja joku laski, oliko se Demari tai kuka se oli, joka oli laskenut, että 50 miljardia sopeuttamista tarvitaan seuraavan 8 vuoden aikana. Se on niinku tavallaan se mittaluokka ja siinäkin lähdetään siitä, että talous kasvaa. Se on se kraateri, mikä tämä hallitus on saanut aikaiseksi. Se on niinku se on käytännössä vanhan valtion budjetin koko. Siis 1 vuoden valtion budjetin kokoinen kraateri. Mutta periaatteessa kuluttajat voi olla tyytyväisiä, jos heidät tällä 5 kohdan paketilla ostetaan, niin he on tosi tyytyväisiä. Sähkötonni maistuu kaikille. Ainoa ongelma, että seuraavaksi sieltä tulee näitä ihmiset, jotka maksaa asuntolainoista tällä hetkellä kovia korkoja. He haluaa myös jonkun korkokattopaketin tai ihan niin kuin isot perheet ruoan hintakattopaketin ja autoilijat. Sanotaan näin, että bensan hinnat ja sähköautojen marssit ja kaikki, niin sieltäkin kustannukset on tässä eskaloitunut aika kivasti, niin autoilun kustannushintapaketti. Ja sitten on myös mainittu, että no ei siinä vielä kaikki, että tässä jossain vaiheessa, kun nyt on ollut vähän heikkoa tuottoa sijoitusmarkkinoilla, niin nämä eläketuotot ei oikein pysynyt siinä tahdissa, missä ne pitäisi, niin eläkemaksut siellä olisi
nousupaineita, niin pitäisikö sielläkin olla sitten eläkemaksu, hintakattopaketti tulla? Niin kyllä tässä aika monta eri intressiryhmää, jotka pitää voidella. Et ei se ole pelkästään tämä sähkön hinta. Niiden omilla rahoilla, mutta sekin vielä. Ja niin kuin jos taas perutetaan vähän, otetaan vähän suurempi katsantakanta, niin joo, Euroopassa käydään sotaa. Ukrainassa kuolee siviilejä, lapsia synnytyslaitokseen, jengiä kuolee rintamalla jatkuvasti, lapsista tulee orpoja, niille käy yleensä huonosti, koska ihmiskunta on kummallinen organismi, se lähtökohtaisesti ihmiskunta on valitettavasti sellainen, että se hyödyntää heikossa asemassa olevia ihan surutta. Ja täällä on niin kuin aika paljon ikävää maailmassa, ihan meidänkin lähellä tälläkin hetkellä, että mitä me nyt täällä niin kuin itketään näistä sähkön hinnoista täällä Suomessa. No, tämä on se kuitenkin se meidän todellisuus täällä Suomessa, ja kaikki on, niin kuin, pitää suhteuttaa siihen, että niin kuin, kun meillä on hallitus, niin sen pitäisi niin kuin ajaa suomalaisten asiaa, pitää huolta Suomesta, eikö niin? Eikö tämä niin kuin periaatteessa ole tämä juttu? Kuulostaa siihen järkevältä. Joo, niin tämä kritiikki siis kohdistuu siihen, että niin kuin asioita voi hoitaa hyvin ja asioita voi hoitaa huonosti. Onneksi, sanotaan näin, niin Putin ei päättänyt hyökätä Suomeen, koska silloin varsinkaan todennäköisesti joku poliitikko olisi päättänyt, että granaatteja ei voi ampua, koska ympäristöhaitat. Että jotenkin tuntuu siltä, että niin tärkeää kuin ilmastonmuutos on, niin tärkeää kuin kestävän kehitykseen siirtyminen on, niin tässä niin kuin tavallaan nämä prioriteetit on jotenkin ihan levällään. Et ei ymmärretä sitä, että nyt on nyt, ja pitkällä aikavälillä niin kuin totta kai pitää tarttua näihin asioihin, mutta nyt kun tämä kriisi on tämän kokosta täällä meilläkin, siis just tänä talvena, onko nyt niin kuin tämä yksi talvi, mitä se muuttaa yhtään mitään, jos turvevoimalla niin kuin huutaa Hosiannaa, niin että ei päädytä tällaisiin tilanteisiin, että jos yksikään propelli loppuu pyörimästä, niin sitten koko Suomen kantaverkosta loppuu sähköt ja silloin päiväkodin lapset joutuu käymään vessassa ja kakkaamaan johonkin jätesäkkiin ja muuta siis tällaista. Siis tämä, jos tässä on joku, joka on jaksanut kuunnella meitä, jotka on niin kuin keskeltä vasemmalla poliittisella skaalalla, siis tämä niin kuin vilpitön huoli ja kritiikki kohdistuu siis tähän, että tähän johtajuuden puutteeseen, että niin kuin täytyy ymmärtää missä järjestyksessä, mikä on niin kuin tavallaan tämä tarvehierarkia ja missä järjestyksessä näitä asioita tulee. Se, ettei niin kuin koko ajan joka sekunti niin kuin keskity siihen ilmastonmuutokseen, ei tarkoita sitä, että olisi denialisti tai mitään muutakaan, vaan se niin tarkoittaa siis lähinnä vaan sitä, että ensin hoidetaan ekat jutut ja sitten tokat jutut. Prioriteetit. Rahaa näköjään taas on ja tuki kohdistuu aika lailla huonosti, aika lailla ympäri ja ämpäri Suomen maata ja nyt varsinkin jos puhutaan tästä niin sanotusta kertakorvausmallista, niin ajattelu, että jos 1,5 viikkoa sitten herättiin tähän, että nyt on kiire, kuvittelisi, että poliitikotkin on tavallaan hereillä ja ne ymmärtää, että nyt on kiire, mutta Marinin mukaan hallituksen tavoitteena on antaa kertakorvauksesta esitys eduskunnalle heti joulutauon jälkeen tammikuussa. Tämäkin on just semmoinen, siis että niinku, oikeasti, mikä helvetin tammikuu? Jos tämä olisi firma, tämä Suomi olisi firma, Jesus, niin ei olisi mitään joulutaukoa tai tämä homma hoidettaisiin ennen joulua. Että se on se niinku prioriteetti, että tästä tulee nyt pitkä joulutauko niin. Ja sen jälkeen, että puolet porukasta on niinku unohtanut, mitä me niinku siellä keskustelussa päätettiin. Tiedätkö, mä näen niinku silmieni edessä sellaisen
tilanteen, missä tällaista pilvenpiirtäjää ammutaan niin kuin venäläisillä niin kuin ohjuksilla ja se alkaa niin kuin romahtamaan ympärillä. Ja siellä keskellä on sitten tämä hissikuilu, missä soitetaan hissikuilumusiikkia, missä on tämä hallituksen edustajat. Ja siellä tulee taas mukavaa diipadaapa-musiikkia ja saadaan niin kuin zoomataan siihen porukkaan, joka on siellä ja juttelee mukavia, miten vietetään joulua. Samalla se koko helkkarin rakennus niin kuin rapistuu ja romahtaa siinä sen hissikuilun ympäriltä, kunnes sitten se hissikuilukin romahtaa. Niin tämä on mulle henkilökohtaisesti aivan niin kuin tuskallisen ihmetyttävää ja niin kuin ymmärtämätöntä tekemistä tästä hallituksesta taas. Tämä reaktiivisuus, että reagoidaan koko ajan, niin se on tämän hallituksen ärsyttävin, siis todella ärsyttävin ominaisuus, mutta yhtä lailla selkeästikin johdonmukaisin ominaisuus, mitä tästä hallituksesta löytyy. Tällähän on menty läpi koko tämän hallituskauden. Reagoidaan koko ajan jälkijunassa kaikkeen. Ja monet kun kritisoi tätä rahan käyttöä, niin jengihän sanoo, että no joo, mun nyt oli korona ja oli NATOa ja oli sitä ja tätä, että on ollut tosi vaikeaa. On, totta kai on ollut. Siis ei siis kahta sanaa siitä, etteikö olisi ollut paljon jänniä haasteita tässä niin kuin matkan varrella. Mutta eihän se sitä tarkoita, että niitä asioita pitää niin kuin saa hoitaa huonosti, kai. Kyllä niin kuin jollain tavalla pitäisi niin kuin aistia hallituksesta sellainen niin kuin fiilis, että niin kuin sen sijaan, että me koko ajan niin kuin catfightataan keskenämme julkisuudessa joka helkkarin pienestä detaljista, niin ymmärrettäisiin niin kuin se vastuu, että okei, mä vedän sua turpaan sitten, kun me saadaan ensin nämä seuraavat, nämä niin kuin tärkeät asiat hoidettua, niin että Suomella on asiat kaikki hyvin. Niin sitten jatketaan se kinastelu siitä, että jostain niin kuin, en mä tiedä mistä, kun en niitä seuraa, niitä detalji-catfightteja, mutta ymmärrätkö, mitä mä yritän sanoa, että niinku se niinku fiilis siitä, että okei, nyt laitetaan niinku erimielisyydet sivuun, nyt hoidetaan tämä homma maaliin ja sitten me voidaan jatkaa sitä kinastelua sitten, kun niinku nämä isot kuviot on niinku kasassa. Mutta sen sijaan kinataan koko ajan niinku sata lasissa ja yritetään niinku vältellä niinku päätöksentekoa ja sitten kun se kriisi on niinku sylissä, niin sitten reagoidaan, sitten syytetään toisiaan senkin niinku reagoinnin läpi ja hutkitaan ja sotketaan jotain, josta ei voi tulla hyvää. Nämä energiaratkaisut on niinku, koska ne juostaan kasaan niin kuin viikossa tai kahdessa, niin näistä ei tule hyviä. Näissä tulee olemaan niin kuin vuotavia perälautoja, nämä tulee maksaa aivan niin kuin jäätävästi ja ne tulee kohdistumaan väärään porukkaan ja ne tulee johtamaan siihen, että sähkö ei säästetä ja toisin sanoen sähkökatkoihin. Ja tästä kaikesta me tullaan siihen, että Sanna Marin on kuitenkin meidän pääministeri. Ja niin kuin hänellä, niin kuin, siis jos mulla olisi hänen tausta, niin en minä hoitaisi näitä asioita yhtään häntä paremmin. Tai ehkä, mutta siis lähtökohtaisesti, jos otetaan tällainen nyt, mä otan tällaisen tulokulman tähän näin. En hoitaisi näitä asioita paremmin kuin hän, koska mä oon ollut niin kuin ruokakaupan kassassa töissä ja sitten tehnyt tällaista poliittista väittelyuraa. Ja kyykyttänyt niin kuin muita, kun mä osaan tämän, niin kuin, nämä virkamieskoneistojärjestelyt ja formaalit asiat paremmin kuin kukaan muu. Kysymys kuuluu, näinkin isojen kriisien edessä, ja mitä tätäkin hallitusta on kohdannut, miksi kukaan ei auta Sanna Marinia? Oikeasti, miksi siellä, siis Suomi on menossa niin kuin Kankkulan kaivoon. Miten ihmeessä kukaan ei jeesaa tätä nuorta pääministeriä, jolla ei ole minkään maan edellytyksiä niin kuin taustansa puolesta yksin pärjätä tässä kuviossa? Kuvittelisi, että joku Antti Rinne niin kuin sanoisi, että okei, meilläkin on erimielisyyksiä kaikesta, mutta hei, nyt vedetään yhteen hiileen. Sanna, hei,
laita tällainen sähkönyrkki pystyyn, laita NATO-nyrkki pystyyn, laita COVID-nyrkki pystyyn. Mikä nyrkki, mikä ihme. Kerää sellainen porukka, jossa on kaikki oleelliset tyypit. Dream team. Ja laita ne niin kuin ratkomaan näitä asioita. Sun ei tarvitse, mutta pistä nämä pystyyn nämä työryhmät niin, että ne ratkoo näitä etuajassa. Ettei me hassusti. Sanna, tee näin. Ja järkkää itsellesi joku sellainen niin kuin porukka, jonka kanssa sä voit sparrailla ajatuksia, niin että sä itsekin saat omat ajatukset niin kuin jonkunnäköiseen järjestykseen. Ja sitten ei vaan demareiden sisällä, vaan kaikki niin kuin puolueidenkin kesken, niin oikeasti. Mieti, jos toisessa maailmansodassa niin oltaisiin oltu sellaisessa tilanteessa, että puolueet kinastelee keskenään, että kuka saa minkäkin natsan kauluksiinsa ja kun ei päästä sopimuksen siitä, niin venäläiset kävelee Helsinkiin. Niin kuin jotenkin tämä systeemi on nyt rikki ja se on niin kuin rikki tavalla, se on liian helppoa nyt oikeasti. Tämä homma on niin lässähtänyt, että se on liian helppoa nyt vaan sanoa, että Sanna Marin ottaa vaan selfieitä ja näin poispäin. Siis, koska se on ilmeistä, että kukaan ei jeesaa häntä. Et jossain syvemmällä on ongelma Suomen poliittisessa skeneessä tällä hetkellä. En mä tiedä, onko suomalaiset myös vähän nössöjä, että ne ei lähde sitten barrikaadeille. Että jos tämä oikeasti tämä 40 senttiä oli se yrittäjä tai kuluttaja, että sähköhinta on liikaa, niin vingutaan vähän somessa, mutta ei ole kuitenkaan niinku valmiita lähteä päiväkausiksi leiriytyy jonkun eduskuntatalon eteen ja vaatii sitä muutosta. Onhan tässä koko vuosi ollut aikaa. Ihan samalla tavalla kuin näillä virkamiehillä miettiä sitä ja muutenkin. Mutta sun toive, niin se on jopa joulupukille ehkä liian iso toteutettavaksi tässä. Et nyt näillä on nyt pakko mennä. Vaalit on tulossa. Sitten nähdään sitten, että vappusataset ja sähkötonnit ja mitä kaikkea sieltä on vielä niinku tulossa, niin tepsiikö ne ja minkä näköinen kokopano siitä eteenpäin lähtee riitelee sitten taas uusista asioista. Mutta tämä sähköhinta-keissi, tämä on hirveä, me eletään tätä, ratkaisu ei sinänsä ole, nyt on vaan niinku kasa eri intressiryhmien lahjuksia, 5 eri keinoa, millä yritetään... Josta detaljeista ei kenelläkään mitään selkoa. Niin, yritetään lepyttää kaikkea maan ja taivaan väliltä. Katsotaan, mihin me ollaan menossa. Jos oltaisiin niin kuin Norja, hyvin hoidettu kansantalous, ei juurikaan velkaa, niin tiedätkö, se olisi vain niin kuin yksi päätös, että nyt on sähkökriisi tulossa, no problem. Valtio ottaa vaikka 100% kaikesta omaan piikkiin 8 vuodeksi ja sitten kriisi on ohi ja jatketaan siitä eteenpäin. Mutta ei sekään ole hyvää hallintoa. Ei se olekaan, mutta jos niin kuin valtion talous olisi hyvässä hapessa, olisi rahkeita, niin sen voisi tehdä. Mutta nyt kun ollaan semmoisessa tilanteessa, että niukkuutta jaetaan vähän joka puolella, niin tämä on niin kuin tätä. Niin. Näin, herättekö tämä mitään tunteita tai mielipiteitä, antakaa meille palautetta, rahapodi@nordnet.fi ja #rahapodi ja Tupe ja kaikkea muuta. Jouluksi pistätte nyt oikein kunnon palautteet sinne, niin me syödään nytten kinkkuu isosti. En tiedä, onko se paistettu, onko se olisi mahdollista tässä sähkökriisissä sitten vai raakana, mutta me tullaan sitten joulun jälkeen terhakkaana takas. Heti tammikuussa. Heti tammikuussa ratkaisee sitten uusia juttuja. Yes, kiitos tästä vuodesta ja pitäkää oikein hyvä joulu kaikesta huolimatta. Ottakaa vähän iisisti. Muistakaa, että jos se yksi potaatti tai rosolli tai silli puuttuu, niin se ei ole se joulu ei ole siltä osin pilalla. Laitetaan lapset keskiöön. Yritetään järkätä niille hyvä joulu. Otetaan isisti se alkoholin kanssa, jos on vähän tuppaa sillä tavalla, että hermot menee. Ja palataan ensi vuoden puolella. Joo, ei polteta niitä kynttilöillä niitä kämppiä sitten. Just näin. Noniin, hyvää joulua ja nähdään taas. Moi moi. Moi.